Kertojen ääni-podcastissa sukellamme kirjallisuuden ja kirjoittamisen nurjalle puolelle. Tämä podcast on osa Aalho Mediaa ja minä olen Jukka Aalho. Tänään vieraana kirjailija ja kasvatustieteen tohtori Anne Martti, joka on väitöskirjassaan tutkinut luovaa kirjoittamista. Luvassa siis luovuutta, sanataidetta, myytejä ja yhteisöllisyyttä ja miten niitä saa omaan arkeen lisättyä. Tervetuloa Kertojan ääni podcastin pariin. Mitä on luovuus? Mitä on luova kirjoittaminen? Miten eroavat toisistaan kirjailijan ja tutkijan luovuus? Tällaisia kysymyksiä tänään pohditaan ja niitä pohtimassa esikoiskirjailija, kasvatustieteen tohtori Anne Martti. Tervetuloa Anne. Kiitos, kiva ja, olla täällä. Ja siinä, tuli, siinä tulikin määriteltiin heti alkuun ne tärkeät asiat. Esikoiskirjailija, tutkija tohtori, tällaisesta mm. dikotomiasta. En tiedä, käytänkö sanaa oikein, mm. mutta tällaisesta, tällaisella teemalla liikutaan tänään. Mm. E, mutta lähdetään, lähdetään. E, mennään, mennään aluksi tutkimaan, mennään suoraan tutkimaan pöyhäisemään luovuutta. Ja puhutaan siitä, että no mitä sinulle on luovuus, iso L. Hmm. Joo, no mulle, mulle se luovuus on niin kuin henkilökohtaisessa elämässä sellainen ehkä tapa olla ja sellainen äh, ilmaisun ja ongelmanratkaisun niin kuin, olennainen elementti omassa elämässä ja tota, on sitä myös tutkinut, en ole varsinaisesti luovuustutkija, mutta kun nämä teemat, mitä tutkin, niin ne on niin lähellä sitä luovuutta, että on pitänyt sit myös siitä luovuudesta itsessään jonkin verran lukea ja sitä opiskella, niin se on myös sellainen, niin se voi olla hirveän arkipäiväistä ja semmoista tietyllä tavalla mm, isossa mittakaavassa hyvin jollain lailla mitätöntä ja semmoista ää, pientä, mutta sitten se voi myös olla sellaista niin kun, vaikkapa yhteiskunnallisesti tai taiteellisesti merkittävää toimintaa ja tekemistä. Että näen sen sellaisena, niin kuin ehkä myös sellaisena jonkinlaisena alkuvoimana ja eteenpäin viejänä omassa arjessa ja työssä. Mm, niin, ja kyllähän se luovuus kuulostaa ainakin minun korvani hyvin positiiviselta asialta. En tiedä, onko olemassa negatiivista luovuutta? Ehkä sitä voi käyttää mm. myös negatiivisen asian, en tiedä. No määritellään kuitenkin sen, myös se, sitten se, se ihminen siellä, niin, niin, kuka on Anne Martin? Joo, no mä oon tota, tosiaan tämän viime kesän esikoiskirjailija, eli 2022 kesällä julkaistiin mun esikoisromaani Kallio Maalattu laulu. Ä, ja se on tota, nyt se yksi rooli, jonka, jonka kautta on tässä tässä vierailemassa on kirjoittanut aina, ja se on ollut mulle hirveän tärkeää. ja nimenomaan sellainen luova kirjoittaminen, sanataide, kaunokirjallinen ilmaisu on ollut mulle aina hyvin tärkeää. Sitten Lisäksi on tosiaan opettajan kouluttaja, kasvatustieteilijä, ja on tutkinut erityisesti just luovaa kirjoittamista, luovan kirjoittamisen yhteisöjä ja sen luovan ilmaisun... Niin kuin, Ikään kuin valjastamista vaikka identiteettityön tai ammatillisen kehittymisen välineeksi. Mm, joo. Ja niin kuin tällaiset opehommat kiinnostaa ja niitä teen niin kuin päivätyönä, eli toimin yliopiston opettajana, koulutan tulevia opettajia. Et se sellainen kompo, Mulla on myös kaksi lasta, että just kun kysyit tuosta luovuudesta, niin tuli mieleen, että omassa elämässä se luovuus näkyy myös kaikissa leikeissä ja touhuissa, mitä niin kuin arjessa tekee lasten kanssa. Että sitä on sielläkin tosi paljon kyllä. Mm, no niin hyvä. Nyt alkaa pelikenttä hahmottaa ja, ja jos kuulija miettii, että no mitä minä, minkälaista luovuutta minun päähän niin, tai korvaani kuiskitaan tässä jaksossa, niin, niin puhutaan tosiaan kirjoista, tästä kalliomallatusta laulusta, sen syntyhistoriasta ja tarinasta, mutta puhutaan myös siitä, että miten sitä omaa kirjoittajan luovuutta voi vaalia ja minkälaisia elementtejä vaikka sieltä tutkimuspuolelta on löytynyt, että onko siellä jotakin sellaista, mitä voisi omaan elämäänsä ottaa. No, no vielä semmoinen määrittely, tai, tai tämä sanapari luova kirjoittaminen. Se ikään kuin antaa olettaa, että on olemassa kirjoittamista, ja sitten saattaa olla olemassa ei-luovaa kirjoittamista, ja sitten on luovaa kirjoittamista. Niin, mikä tämä, ikään kuin, luo, mitä luova kirjoittaminen on syönyt sisälle? Mm. No toi on tosi hyvä, hyvä huomio, ja tosiaan kyllähän niin kuin, ö, kaikki kirjoittaminen on niin kuin jollain tasolla luovaa, että ihan vaikka joku ö, jonkun laitteen manuaali, niin siinäkin on, on pitänyt vaikka käyttää luovuutta siitä, että miten tämä ilmaistaan sillä tavalla, että se on ymmärrettävää ja näin edelleen. Mutta sitten ehkä tässä niin kuin omalla kentällä ja omassa tutkimuksessa se luova kirjoittaminen rajaa pois esimerkiksi tällaisen puhtaan akateemisen tekstin, ö, just tuollaiset niin vaikka manuaalitekstit, mutta se pitää sisällään tällaisen kaunokirjallisen ilmaisun ja muuten ehkä tällaisen niinku ekspressiivisen kirjoittamisen, vaikka blogitekstit voi olla olla luovaa kirjoittamista niinku sellaisena, mitä itse sitä on tutkinut ja käyttänyt. Ja Sitten ehkä lähimpänä synonyyminä toi sanataide on niinku sellainen, mitä, mitä itse olen todennut, että se toimii ihan hyvin, että, että nimenomaan että siinä kirjoitusilmaisussa, on silloin se joku semmoinen niin taiteellinen aspekti tai taiteellinen osa. Hmm. No Erja tuo, tuo just, että, että rajasit ikään kuin sen akateemisen kirjoittamisen pois sieltä, niin, niin minkälaisia tai siis, että no, mitä eroja ja yhtäläisyyksiä sieltä ikään kuin akateemisen kirjoittamisen maailmasta löytyy? Miksi akateeminen kirjoittaminen ei voisi olla sanataidetta? Mm. No siis akateeminen kirjoittaminen on oikeasti, siis se on tosi luovaa ja se vaatii tosi paljon sellaista niinku prosessointia. Siinä on osittain hyvin samanlaisia niinku askeleita kuin vaikka kaunokirjallisuudessa. On rakenteen hahmottamista, ää, kirkastamista, jäsentämistä, tarinan kerrontaa, juonen kulkua. siinä on, on, se on niin myös luovaa, mutta se vaan sitten ehkä niinku eroaa kaunokirjallisesta ilmaisusta, just vaikka silleen, että siinä akateemisessa kirjoittamisessa yleensä on selkeimmät raamit ja tietyt konventiot, joita tulee noudattaa esimerkkinä vaikka lähdeviittaustekniikat ja ne niin kuin tavallaan sitten sitä siis ne voi tukea sitä luovuutta, mutta ne voi myös rajoittaa sitä ja sen takia niitä ei voi ihan niin kuin rinnastaa vaikka sellaisen sanataidetekstiin, jossa on hirveän paljon enemmän vapautta, ja tavallaan, että ei, ei no periaatteessa ei ole olemassa sääntöjä, Et suurin osa ehkä noudattaa ja soveltaa jotain sääntöjä, mutta oikeasti niitä ei ole olemassa. Mutta sitten heti tähän pakko heti sanoa, että itse, itse teen tällaista kerronnallista tutkimusta ja arts based tutkimusta eli mun vaikka tutkimusartikkeleissa on esimerkiksi runoa, Draamadialogia on, mininovellia. Tällä hetkellä ohjaan, ohjaan vaikkapa opinnäytetöitä, joissa on tulossa vaikka tulososaan sarjakuvaa ja näin. Että kyllähän niin kuin sitä luovuutta ja luovaa ilmaisua tai sanataidetta voi sitten sisällyttää sinne akateemisen tekstin sisään, kunhan siinä on ne tietyt säännöt ja tietyt rakenteet ja muut niin kuin sen ikään kuin se menee sen koodin mukaan, mikä siihen kuuluu. Hiukan osittain kuulostaa siltä, että no akateeminen kirjoittaja voisi olla hiukan samassa laarissa kuin vaikka dekkarikirjailija että ikään kuin se, se genren suuri painolasti siellä harteilla täytyy, mm. täytyy päättää, että mitä rikotaan ja mitä sääntöä noudatetaan. Mm. No, no, sitten tästä luovasta kirjoittamista ainakin niin minun korvani tulee, tulee tällainen ajatus mieleen, että että miten ihmiset kokee itsensä ja oman luovuutensa. Niin ainakin minun ikään kuin on tällainen kahtiajako ihmisiin, jotka voivat olla, kokevat, että no ei minä ole hirvittävän luova, mutta kyllä minä nyt tutkimusta osaan tehdä tai jotakin manuaalia tai hirvittävän tarkkaa prosessi tai niin ongelmanratkaisua pystyy. Ja toiset taas on sillä, että no en minä pysty itseäni kahlitsemaan mihinkään struktuuriin, minä olen niin luova että ainakin mm -hmm. niin minun korvaani tämmöinen tietty kahtiajakoisuus on siinä, että luovuus ehkä, tai luova kirjoittaja koetaan semmoiseksi ikään kuin pidätkeettömäksi, suorastaan villiksi, ja sitten kaikki muu, hiukan tyylisempi osia on sitä, ei niin luova. Ja mm -hmm. sitten tavallaan minä taas jotenkin omassa työssäni tuntuu, että minä tuntuu, että suurinta luovuutta täytyy käyttää silloin, kun on se tietty, tietyn formaatin, vaikka joku mainostekstin ongelma, joka täytyy ratkaista jollakin luovalla tavalla kuitenkin, että se mm -hmm. sopii siihen genreen. Niin, niin, miten tämmöinen ikään kuin omaan luovuuteen suhtautuminen näkyy niin kuin sinun elämässä toisaalta niiden ihmisten kanssa, joiden parissa sinä teet työtä, niin onko sinä minkälaiselle pedestaalille luovuus sinun elämässäsi nostetaan? Mm, joo, tosi mielenkiintoista pohdintaa ja, ja tunnistan paljon noita samoja ajatuksia. Ehkä mä voin niinku omaan tarinani kautta vaikka kuvata, mm. että mä oon tosiaan aina ollut sellainen sanataiteilija, niin sanataiteen harrastaja ja semmonen niinku luova kirjoittaja. ja, ja tota, sitten kun mä tein opintoja, niin mä jotenkin olin yllättynyt siitä, että vaikka mä en kokenut sitä alussa kauhean, innostavana tai sellaisena niin samanlailla innostavana kuin vaikka sellainen sanataide. Niin mä sain niin kuin aika hyvää palautetta mun opiskeluteksteistä ja sitten niin vaikka Kandissa ja Gradussa niin kuin sitä kieliasua kehuttiin. Sitten myös jossain vaiheessa rupesin tajumaan, että niin joo, että koska mä oon kirjoittanut paljon kaikkea luovaa ja lukenut paljon vaikka kaunokirjallisuutta, niin ehkä sieltä jotain nyt kuitenkin siirtyy ihan siihen, että miten mä kirjoitan jossain eri kontekstissa. Et mä en niinku ollut ajatellut, että mä voisin olla mitenkään vaikka hyvä jossain tutkimus tai akateemisessa, akateemisessa kirjoittamisessa, mutta sitten se jotenkin niinku pienin askelin rupesi tajumaan, että tässä on itse asiassa samanlaisia ää, askeleita. Ja, ja just että se kielen, kielen rikkaus, niin siitä voi olla hyötyä sit siellä, siellä niinku tutkimuskentälläkin. Että sitten, ja sitten taas kun, kun tätä väitöskirja aihetta aikanaan mietin, Mietin, että olisi, olisi niin kiinnostava tehdä, mutta et haluan, että se on oikeasti tosi, tosi, tosi motivoivaa ja sellainen itselle tärkeä aihe. Ja kun löysin tämän, niin että et aloin tutkia noita luovan kirjoittamisen yhteisöjä kun opettajien näkökulmasta, niin tota, sitten kun mä löysin tämän narratiivisen tutkimuksen, ja mulle mä, mä niin sain tietää, että siinä tutkimuksessa on niin vielä enemmän vapautta ja tilaa sellaiselle luovuudelle nyt taas puhun luovuudesta ehkä, niin kuin vaikka tällaiselle niin kun, taiteesta ammentavalle ilmasulle, niin se oli jotenkin ihan huikeata huomata, että mä voinkin nyt vielä enemmän yhdistää niitä kahta puolta itsessäni ja, ja niin luoda sellaisia akateemisia tekstejä, joissa se mun oma ääni saakin näkyä, että se ei olekaan niin kun, väärin ja että se ei, ei tarvikaan pyrkiä sellaisen objektiiviseen kieleen, vaan siinä saa olla just sitä oma kohtaisuutta ja omaa äänisyyttä, niin, niin sitten on huomannut, että se on niin oikeastaan myös mahdollistanut koko tämän mun tutkijan työn, että mä pystyn tekemään sitä jollain lailla niin omalla äänellä. Ja sitten esimerkiksi meillä yliopistomaailmassa niin monet väitöskirjatutkijat hakeutuu sitten vaikka tällaisille vähän luovemmille kirjoituskursseille tai kirjoittamisen ohjauksiin, jotta he saa vähän niin niitä avattua sitä päätä, että kun joskus se akateemisen tekstin suoraan hyppääminen voi olla jotenkin vähän haastavaa, niin sitten että saa vaikka sen luovailmasun luova ilmaisun kautta, rupee vaikka kirkastumaan itselle, että niin mitäs mä nyt oikeastaan teenkään ja mikä tässä on nyt sitä olennaista. Niin kyllä mä näen, että, ne parhaimmillaan voi tukea toisia ja sitten taas ehkä kaunokirjallisuuden puolella niin se tietty systemaattisuus, mikä tulee sieltä tutkijan roolista, niin se on vähän niin kuin pikkuhiljaa on oppinut siirtämään taas sitä sinne niin kuin kaunokirjallisuuden tekemiseen ja vaikka niin kuin tällaista taustakirjallisuuden hakemista, tutkimista ja tämmöisiä asioita, että kyllä ne sitten kuitenkin loppujen lopuksi täydentää mun elämässä ja on huomannut niin kuin vaikka kasvatustieteen kentällä, että sitä. se tulee niin kuin koko ajan enemmän näkyväksi myös siellä. Joo, hmm. ja pöyhästään vielä tätä, tätä, tutkimustyötä ja väitöskirjaa näitä aiheita. Pöyhästään niitä vielä tarkemmin tuossa kohtapuoliin. Mutta hyvältä kuulostaa minun korvaani se, että ikään kuin, kuin – kuin, köysi, joka itsensä ympäri kiertyessä muuttuu vahvemmaksi, niin tässäkin on sitä hmm. analyysi, mutta myös sitä luovuutta ja, ja kaikkea näitä. no, no sitten puhuit siitä, että, että se, se sanataide taide on ollut aina lähellä ja, ja kun ehkä sieltä leiristä olet lähtenyt tätä maailmaa tutkimaan. Niin, niin miten se polku on edennyt? Tota, laulu on tullut viime vuonna 2022 esikoiskirjailija – romaani, genredä ehkä jonkinlainen spekulatiivinen fiktio, hiukan dystooppinen, Ni, niin miten miten se elämä on jahtanut siihen tilanteeseen, että tällainen kirja on loppujen lopuksi syntynyt? Hmm. Joo, tämä esikoisromaanin kirjoittamisprosessi oli hyvin pitkä, että kun olen tosiaan töiden ja perheelämän ja kaiken mahdollisen ohessa kirjoittanut ja se kirjoittaminen monesti mun elämässä ei ole saanut niin isoa tilaa kuin mitä se ehkä tarvitsisi, niin se on ollut pitkä prosessi. Mulla on ollut paljon erilaisia kirjoitusprojekteja, on ollut jotain novelleja, joita on julkaistu, joita ei, on ollut epäonnistuneita kirjoitustyritelmiä kirjoitus, tota, ja muita päiväkirjaa. Kyllä se kirjoittaminen on ollut niin kuin aina siinä kulkenut mun elämässä rinnalla siitä asti, kun olen oppinut kun kirjoittamaan. Ja just tällainen tarinankerronta, että on pienestä asti ollut semmoinen. Niin kun tykännyt siis ehkä tai siis antanut mielikuvituksen laukata, että ja lukijana myös, että olen on lukenut ja luen edelleen myös paljon nuorten kirjallisuutta ja lasten kirjallisuutta ja, ja tota, fantasiaa ja skifiä ja muuta spefiä ja näin. Myös ihan kaikkea muutakin, mutta jotenkin sellainen erilaisten maailmojen rakentaminen on mua kiehtonut. Ja sitten tämä tää maalattu laulu, niin se, Alku, alkusysäys oli tuolla astuvan Salmen kalliomalauksilla Mikkelin lähellä ristiinassa, johon tämä niin kuin sijoittuu pääosin tämä romaani tulevaisuuteen sijoittuva romaani, mutta siinä nämä kalliomaalaukset on niin kuin isossa roolissa. Jotenkin mä koin vaan sen paikan hirveän kiehtovana. mulla on mökki siellä lähellä, perhemökki, niin siellä olin käymässä aikanaan ja on siitä asti palannut sinne joka vuosi ja jotenkin se ajatus siitä. Siitä, että, että mui, siitä muinaisesta tarpeesta niin kertoa sitä omaa tarinaa ja välittää tietoa tuleville sukupolville, vaikka niiden kuvien kautta, niin se on minusta hirveän kiehtova. Et jotenkin siitä se lähti, mutta sitten mä tiesin, että mä en halua kirjoittaa vaikka historiallista romaania. Ää, tota, joo, ja sitten mulla on niin samoihin aikoihin jonkinlaiset tällaiset ehkä katastrofi tarinat kiinnosti ja luin niitä paljon, just erilaisia dystopioita ja, ja näin. Ja sitten halusin kirjoittaa ehkä semmoisen utopian keskelle sitä dystopista maailmaa, että et, et käsittelin siinä tosiaan paljon tällaisia mun omia tulevaisuuden pelkoja liittyen vaikka no, ekokriisiin ja, ja tota esimerkiksi niin kuin naapurimaamme toimintaan ja vähemmistöjen kohteluun. Niin halusin kirjoittaa niin kuin niistä, mutta halusin samalla luoda sellaisen ikään kuin turvapaikan tämän väin yhteisön, jotka elävät siellä metsässä ja äh, kalliomarauksien äärellä ja ovat siellä tavallaan niin kuin kohtalaisen turvassa, mutta sitten siinä on se ongelma, että he ei pääse sieltä pois myöskään, että sitä aluetta ikään kuin vartioi tällaiset konemaiset pedot. Halusin lähteä kirjoittamaan vähän niin kuin seikkailua ja sukupolvitarinaa ja halusin pitää sen kalliomalausten jonkun maagisuuden siinä koko ajan rinnalla. Niin, niin pitkä prosessi oli, mutta tota, minusta tuntui, että se oli ihan, ihan niinku sellainen, että mä tiesin, että tästä tulee kirja. Et mä olin, se oli niinku ensimmäinen sellainen, jonka kohdalla mä ajattelin, että tämän kanssa mä en luovuta. Vaikka eläkeikään asti työstän tätä tekstiä, mutta että niinku mä uskon sen verran tähän tarinaan, että kyllä, kyllä tästä vielä jonain päivänä se kirja tulee. Niin. Mm. Niin, niin tota. Joo, ja tosiaan siinä ehti olla sitten yksi kustantamokierros hylsyineen ja sitten vielä työstin sitä tekstiä ja sitten voitin tämän kustannusaarnin Minä ja Metsä romaanikirjoituskilpailun ja sitten sain siitä sitten sen kustannussopimuksen. Mm. Ja en, nyt joku siellä miettii, että no minä haluan kuulla lisää tästä tarinasta, niin se, se löytyy, no ainakin kirjastoista, kirjakaupoista saa, onko äänikirjaa, onko e-kirjaa. No ei ole ainakaan vielä, mutta toivottavasti tässä lähivuosina. Mm. Sellaisen. Jos sellaisen haluan, niin voi laittaa kustannus isolla kapiteellikirjaimellä kirjoitettua viestiä, että minä haluan sen, laittakaa tapahtumaan. No ei, Kyllä. Ei, ei, to toivotaan, äänsä. että se vielä, vielä pääsee myös e-versiona maailmalle. Sitten minua tässä kiinnostaa niin kuin näissä kirjoittajan Varsinkin tällaisesta, tällaisen aiheen ympärillä, kun ollaan, niin ikään kuin se kirjoittajan ja kirjailijan identiteetti ja se, miten se, se muuttuu ja minkälaisia tunnereaktioita siihen liittyy. Ja, ja ainakin taas jälleen kerran minun mielessäni, minun maailmankuvassani on jokseenkin näin, että kun on kirjoittaja, ei ole vielä julkaissut mitään ja sitten on hiukan. Niitä ajattelee ehkä epäonnistumisenakin jotakin, joku ei aivan toimi. Ja sitten on se, että no ei, olenko minä mitään, pitäisikö minun tehdä mennä oikeisiin töihin, ja niin Niin minkälainen oli tämä sinun tunteiden matka tämän kallion tämän laulun myötä? Sitten onko se muuttanut jotenkin sinun suhtautumistapaasi vaikka kirjoittamisen sinun itseesi kirjalle, Onko jonkinlainen painopudon tarpeen, että nyt voin olla jotakin? Vai, vai minkälainen se tunteiden matka on? No kyllä se on ollut tosi tunteikas matka ja siihen on liittynyt kyllä mun kohdalla ainakin tosi paljon sellaista epävarmuutta epävarmuutta tähän koko kirjoittaja-identiteettiin, että, että tota, on ehkä aika nuorena jo alkanut ajatella tai kokenut, että mä en ole niin oikeanlainen kirjoittaja, että mun persoonallisuus ei vastannut sitä kuvaa, mikä ehkä mulla oli siitä, että millainen olisi vaikka sit kirjailija, niin se vaikutti, vaikutti, hyvin paljon mun niin omaan kirjoittaja itsetuntoon ja ehkä mä myös niin kuin hyvin pitkään jotenkin pelkäsin luottaa siihen omaan ääneen ja intuitioon, että olin, olin, hyvin epävarma, varmaan monestakin syystä. Ja sitten tietenkin, kun tämä varsinainen kirjailijaksi kasvu on tapahtunut sillä tavalla, että on tehnyt näitä palkkatöitä, ja akateemisessa maailmassa siihen kuuluu nämä pätkätyöt ja kaikki epävarmuus ja teko, että on ollut aika vaativia vuosia, plus että on elättänyt mun perhettä, niin siihen on liittynyt myös sellaisia kipuiluja sen suhteen, että, että se kirjoittaminen, niin kuin, että mistä mä löydän sen tilan ja ajan ja paikan, ja, ja niin kuin, että jos mä just te, joudun tekemään niitä muita töitä ja näin edelleen, niin voinko mä sitten olla kirjailija ja kirjoittaja. Että kyllä siihen on liittynyt paljon epävarmuutta mutta, ja myös epäuskoa siinä vaiheessa, kun sen kustannussopimuksen sain. Että mä jotenkin pelkäsin, että tämä menee jotenkin pieleen, että joku, tässä, että joku virhe tässä nyt on tai jotenkin tämä vielä menee mönkään. Ja olin niinku hyvin epävarma, mutta tota, sitten tämä, kyllä tämä, niin esikoiskirjailijuuden myötä niin on ensinnäkin mahdollistanut sen, että on ö, päässyt enemmän verkostoituma muiden kirjailijoiden kanssa. Meillä on sellainen aika aktiivinen esikoiskirjailijoiden ryhmä, joka perustettiin just viime vuoden esikoiskirjailijoiden kanssa. Siellä on saanut paljon vertaistukea ja ollaan ideoitu erilaisia projekteja yhdessä ja tavattu messuilla ja näin edelleen. Se on ollut myös tosi ihanaa kasvaa jotenkin pienin askelin siihen kirjailijayhteisöön ja ja niin kuin huomata sitä kautta, että en mä ehkä ikinä ollutkaan sit mitenkään vääränlainen, että kyllähän tänne mahtuu ihan, ihan kaikenlaisia ja kaikki me ollaan oikeita, oikeita kirjailijoita. Et se on tuonut sitä vahvistusta ja sitä tukea. Ja sitten toki nämä kirjan julkaisun jälkeen on myös ollut tosi paljon tunteita, kaikkea no iloa, ylpeyttä, onnea, mutta myös kateutta. Muita menestyvämpiä kirjailijoita kohtaan ja ep niin sitä, jälleen taas se epävarmuus sieltä jostain tulee. Että, että, ja ja pienkustantamo kirjailijana tietenkin se näkyvyys ei ole samanlaista kuin sit ehkä vaikka isojen kustantamoiden alla, niin, niin on siihen, siihenkin liittynyt, että ei sekään ollut mitään ihanaa pilvilinnoissa leijumista, mutta et jotenkin niin se ehkä on tuonut kuitenkin nyt rohkeutta siihen, että vähän itse varmemmin näitä uusia uusia käsäreitä työstää ja niistäkin osaan ollut tekeillä tässä niin kuin pitkään kalliomaalatunkin rinnalla, mutta että, että sellaista niin kuin rohkeutta siitä, että, no, että ehkä pitää jatkossakin olla vain sinnikäs ja jotenkin uskoa siihen omaan ääneen sitten. Juontaja mm, ja Niin, niin se jonkunlainen minun ikään kuin kirjailija myytti minun mielestäni jälleen kerran on se, että kun, kun ne kultaiset portit joskus aukeavat ja sinut kutsutaan sellaisen salaisen piiriin ja sitten sinulle laitetaan sellainen näkymätön merkki otsalle, jonka tunnistavat vain toiset tietäjät, niin ikään kuin sen jälkeen elämä olisi täydellistä, mutta sitten mm. monestihan saattaa olla, että aamupurmaistuu ihan samalta ja talouspaperi on yhtä valkoista kuin ennenkin tai harmaata minkä väristä se saattaa olemaan. No, no sitten näistä kirjailijamyyteistä näin, näin luin artikkelin tai sinun haastattelun, jossa hiukan sivuttiin näitä kirjailijamyyttejä. Ja, ja, mm. ja varsinkin ikään kuin minua kiinnostaisi nyt kuulla, kuulla vähän näistä luovista kirjailijamyyteistä tai no, no niin, niin, ikään kuin sen luovuuteen liittyvistä myyteistä. Niin, niin minkälaisia äh, ikään kuin myyttejä sinulla on ollut elämäsi aikana mielessäsi vilahdellut tai ollut? asunut pitemmänkin aikaa? Hmm. No ehkä, ehkä tota, toki on aina tiedostanut, että on kaikenlaisia ihmisiä, jotka kirjoittaa ja julkaisee kirjoja, mutta ehkä se semmoinen the kirjailija on no yleensä ensinnäkin mies ja introvertti ja ö, ei niin kauhean sosiaalinen ja vetäytyvä ja niin kuin tällainen niin kuin jonkinlainen ää, saavuttamaton hahmo ja yksinäinen ja yksin työtä tekevä ja mahdollisesti päihteitä käyttävä. Mm, mm. <laughs> tämmöiset niin klassiset, ne ehkä se niin kuin siihen niin tällaisen länsimaiseen neromyyttiin niin kuin linkittyy. Ja sitten sit kun on itse opiskellut kirjoittamista, niin Hyvin nopeastihan on sitten tullut myös tietoiseksi näistä myyteistä ja siitä, että ne ei, ei ne pidä paikkansa ja, ja tota, myös ehkä jotkut sellaiset kirjailijat, jotka saattaa vaikuttaa niin kuin tämän edellisen kuvauksen tyyppisiltä, niin he saattaa olla täysin erilaisia, että, et tota, mutta jo, jollain lailla niin kuin vaikka vaikka silloin, kun mietin, että otanko pääaineeksi kirjallisuuden vai kasvatustieteen, niin mä jotenkin ajattelin, että mä oon ehkä vääränlainen opiskelemaan kirjallisuutta pääaineena. Että se kyllä niin sillä lailla on ohjannut sitä mun omaa ihan toimintaakin se ajatus, että mä, oon lailla, mä en ainakaan vastaa mm. sitä myyttiä. Niin, niin se kuulostaa siltä, että no, nämä myytit voidaan jättää sinne romukoppaan, mihin ne kuuluu, mutta sitten tosiaan mm. voi ollakin näin, että sitten huomaa ohjaamassa omaa toimintaa niiden mukaan. Mm. No, no, en tiedä, onko tällaisen kysymyksen vastausta, mutta että mikä tällaisen kirjailijamyytin tai mikä sen tarkoitus, mikä sen takana voisi olla, tai mitä sen takana voisi olla? Miksi me nähdään niitä neroja tuolla mököttämässä? Niin, toi on kyllä hyvä kysymys ja en ole sillä lailla ehkä kauhean syvälle tota pohtinut, mutta ehkä siinä on se, että kun se aamupuuro meillä tavallisilla ihmisillä maistuu tosiaan ihan samalta aamusta toiseen ja se meidän arkinen elämä on niin arkista, niin onko se myös jotain sellaista, tuoko se sellaista romantillisuutta meidän elämää, että me voidaan kuvitella, että jossain tuolla on ne tyypit, jotka elää sellaista jollain lailla niin kuin ihmeellistä elämää ja jo jo joihin ei päde samat säännöt kuin ehkä meihin muihin. muihin ja, ja varmaan vaikka itse niin kuin perheen äitinä, niin kyllähän siihen myyttiajatteluun liittyy myös sellaiset haaveajattelut, että oispa mullakin enemmän aikaa, oispa mullakin aina apurahoja, voisinpa mäkin vaan tehdä näitä juttuja ja jotenkin niin voisinpa mäkin olla residensseissä kirjoittamassa ja näin. Että varmaan siihen liittyy sellainen niin kuin tietty kateus ja se oman arjen niin kuin vasta, että ajatellaan tavallaan, että se kirjallisuus on jotain muuta kuin mitä se oma arki on ja ehkä vaikea ajatella sitten, että sitten kun musta tulee kirjailija, niin mun arki onkin ihan samanlaista kuin ennen, niin kuin se suurimmalla osalla meistä kuitenkin on. Että onko se jotain, että me sit siirretään jotain meidän haaveita myös niihin neromyytteihin ja sitten niistä tulee koko ajan saavuttamattomampia ja ne menee mahdollisimman kauas meistä, että me voidaan myös toisaalta ajatella, että no, no mutta toi on tuolla, ei musta kuitenkaan voi tuollaista tulla, että, mm. että mä oon niin erilainen kuin toi, niin sitten se jää sellaiseksi kaukaiseksi ihanteeksi mm. tai jonkinlaiseksi etäiseksi kuvaksi. Yeah. Ja voisin, voisin kuvitella, että jotakin tämmöisellä taustalla on. Mieleen nousee joku, en tiedä, onko se joku tutkimus tai muu niin tämmöisestä aiheesta, kun otetaan vaikka, vaikka jonkinlainen konsertti tai joku, joku esiintyvä taiteilija. Niin, niin muistaakseni siinä, vaikka tutkimukseksi, huomattiin se, että, että silloin kun se esiintyjä on sellainen virtuoosi, joka on niin kaukana sitä omasta taitotasosta, niin sitten kuulijan on helpompi ikään kuin luovuttaa että olla vertaamatta itseään siihen esiintyjään sillä että no se on niin taitava, se on suorastaan synnynnäinen ero, vaikka minä mm -hmm. harjoittelisin kuinka, niin en pääsisi tuohon, joten voin vaan äh, ikään kuin nauttia tästä hetkestä vertaamatta itseään siihen, niin, niin voisin kuvitella, että tämmöisessä ainakin tie joissakin mm -hmm. näistä kirjailijamyyteistä ehkä puhutaan sitten semmoista jostakin luovasta hulluudesta tai ehkä jopa semmoista hiukan itsetuhoisestakin jutusta. jossa jossa sitten nähdään siellä semmoisia ihan destruktiivisiakin elementtejä, joita tavallaan, jotka kiehtoo, mutta ei kuitenkaan haluta sinne mennä ja voidaan sitten irrottaa vaikka se oma kirjoittajapersoona siitä kirjailla mm. varmaan yksittäisiä vai, vastauksia mm. ei ole, mutta Kyllä. tämmöisiä elementtejä sitä varmasti on. Joo. Ja on siinä varmaan sitten myös semmoinen niin yhteiskunnallinen taso vaikka siitä, että mitkä kirjat tulee, on tullut meidän kaanoniin, mm. keiden äänet ei, ei tule kuuluviksi, niin ne on pääosin ollut, niin kuin tämä nyt on kaikille nykyään ihan selvää, että miesten, valkoisten miesten, länsimaalaisten miesten, että, että onhan se, että jos, jos me kaikki kasvetaan siihen, että nostetaan vain tietynlaisia kirjoja pääosin, niin sittenhän ne äänet, jotka ei kuulu, niin vaikea niin, sen tyyppisistä ihmisistä on muodostaa sitä, että nämä nyt on niitä kirjailijaneroja, kun meille esitetään sen niin vahvasti siellä kaanonissa, mikä on taas sitten ihanaa ehkä nykypäivänä, että, että se meidän, tai siis, no, siis itse haluaisin räjäyttää koko kaanonin, koska se vaan on niin yksi, tai tavallaan niin kuin edustaa vain yhtä näkökulmaa siitä kirjallisuuden kentästä, että jotenkin tuntuu, että nykypäivänä se Lukijuuskin on muuttunut hirveästi, koska, koska me nähdään jotenkin sekaanon niin kriittisesti ja haetaankin ehkä just niitä ääniä, jotka on ollut aiemmin vaiennettuja. Niin sen takia se varmaan myös monille naisist, naisille on ollut semmoinen, niinku, että no en mä nyt vaan voi elän, elää tuollaista elämää. En mä vaan niinku voi, niinku, en mä vaan ole samanlainen kuin nämä ihmiset. Mm. Mm. Niin, no, to, toivotaan, että parempaan suuntaan ja uskon, että parempaan suuntaan ollaan menossa. E, sopivasti seiniä kaatu e, kuvia rivitään seinät ja laitetaan mukavampia julisteita tilalle. No, no sitten, jos, jos, jatketaan matkaa tästä, e, suorastaan ryömitään kohti sitä akateemista ja tähän, tähän sinun väitöskirjaasi liittyvä. Ja, ja jos en väärin lukenut, niin väitöskirjan aiheena oli luova kirjoittaminen opettajan ammatillisen kehittymisen tukeen. Hmm. jossa luova kirjoittaminen kuulostaa jonkinlaiselta mukavalta työkalulta, jolla voimme tiettyjä asioita säätää tai muuttaa, niin, niin, niin minua kiinnostaisi kuulla tästä aiheesta, Et ikään kuin tämä luova kirjoittaminen jonkinlaisena työkaluna johonkin, niin mitään, minkälainen maailma se on? Joo, no tämä on ensinnäkin niin kuin sellainen tutkijan ja kirjoittamisen ohjaajan dilemma, että kun kirjoittaminen itsessään ja luovuus itsessään ja taide itsessään on arvokasta, sillä on se itseisarvo, eikä sen tarvit sitä ei tarvitse valjastaa yhtään mihinkään, niin että voinko mä silti tutkia sitä, mm -hmm. että no mitä hyötyä siitä nyt voi no. jollekin olla ja sitten ehkä omakohtaisista kokemuksista johtuen sitten päätin, että no kyllä voin ja se ei vie arvoa pois siltä niin kun tekemiseltä itsessään, vaan ehkä se myös opettaa meille jotain siitä, että mitä se mitä hyötyjä siitä voi olla ja miksi sille pitääkin olla tilaa elämässä. Tällainen alku. Mm, mm. alku. Mutta joo, siis on tutkinut, tutkinut tota opettajia, jotka ovat osallistuneet kirjoittamisen yhteisöön. On ollut tällainen luovan kirjoittamisen ryhmä, jota itse on ohjannut ja sitten on opettajia, jotka on tehnyt näitä kirjoittamisen opintoja. Ja sitten on tutkinut heidän kokemuksia ja kertomuksia siitä, että minkälainen se suhde luovaan kirjoittamiseen tai tällaiseen, no ehkä kirjoittamiseen yleensä, mutta erityisesti sitten ehkä tällaisen, niin sanataiteeseen ja muuhun on ollut eri elämänvaiheissa ja tota, sitten tutkinut sitä, että miten tämä tällaisen kirjoittamisen yhteisöön osallistuminen on sitten ää, ollut yhteydessä tai vaikuttanut heihin niin kuin ihmisinä ja opettajina. Ja ja tämä ammatillinen kehittyminen mun tutkimuksessa ei tarkoita vaikka jotain luokkahuonepedagogiikkaa tai jotain tällaista niin kuin sisältöosaamista, vaan se tarkoittaa sellaista erittäin laajaa elämänmittaista prosessia, joka pitää sisällään vaikkapa identiteettityön, henkilökohtaisen elämän kokemukset ja tunteet, ja joka linkittyy tosi vahvasti myös hyvinvointiin. Ja tota, sen takia nämä on hyvin henkilökohtaisia ja yksilöllisiä nämä tarinat, joita mä olen tutkinut. Ja, mm. tota, mua on kiinnostanut tosiaan se, että, että mitä tällainen niin kuin, luova kirjoittamisilmaisu voi tuoda vaikka niin kuin, aikuisen ihmisen tai opettaja elämää, mitä se voi tarjota ja mahdollistaa. Ja sitten toki minulla on niin tämä yhteisönäkökulma, että minkälaiset sosiaaliset ulottuvuudet tai tekijät sitten niin kuin siinä on vaikuttanut siihen heidän ammatilliseen kasvuun tai kehittymiseen. Mm. Niin Eli jonkinlainen ryhmä on tehnyt luovaa kirjoittamista osittain yksin, osittain yhdessä, näin ehkä ymmärsin. Mm. Minkälaista se käytä? Mitä siellä niin ryhmässä on tapahtunut? Onko kerran viikossa nähty, kirjoitettu, runo luettu, esitetty se kirjoitetehtävä Miltä se ikään kuin arjen luova kirjoittaminen on voinut näyttää? No mulla on tosiaan ollut niin kuin, kaksi eri kontekstia ja tämä luovan kirjoittamisen ryhmä, jota olen itse ohjannut, niin se oli semmoinen kerran kuussa yhden lukuvuoden ajan kokoontuva ryhmä. Aina oli kolmen tunnin tapaamiset, joissa tehtiin erilaisia kirjoitusharjoituksia, keskusteltiin kirjoittamisesta. Sitten he lähetti mulle tekstejä ja saivat muuta kommentteja ja palautetta. Ja sitten niin kuin, Välillä he myös sai halutessaan jakaa niitä tekstejä ja oli myös jonkin verran vertaispalautetta, mutta se paino tuossa ryhmässä ei ollut niin tämmöinen kirjoittajana kehittyminen, jolloin ehkä olisi ollut tarkoituksenmukaista vaikka joka kerralla saada palautetta kaikilta ja näin edelleen, vaan se oli enemmän nimenomaan se, että he saavat niin ajan ja paikan sille kirjoittamiselle ja siitä keskustelemiselle. Ja sitten tietenkin, kun kyseessä on opettajat, niin siinä oli sitten luontevasti myös mietittiin kirjoittamisen pedagogiikkaa, miten voidaan opettajina tuoda sitä luovuutta oppilaille, miten voidaan, minkälaisia hyötyjä ehkä oppilaat voi saada siitä luovasta kirjoittamisesta ja niin kuin, miten sitä voi sitä omaa luokkahuone pedagogiikkaa kehittää. Et se kyllä sitten niin tuli siellä yhtenä, yhtenä näkökulmana sit siellä myös luontevasti. Sitten on tosiaan tutkinut tätä, tätä avoimen, avoimen, yliopiston perusopinto kokonaisuutta, joka on hyvin laaja kokonaisuus. Siinä on tosi paljon opintoja vuoden aikana. On lähiopetusta, etäopetusta, itsenäistä työskentelyä, on tekstien vertaispalautetta, palautetta ohjaajilta, vertaiskeskusteluja ja hyvin moni eri näkökulmista kirjoitetaan ja pohditaan sitä kirjoittajuutta. Aika erilaiset tavallaan nämä kaksi yhteisöä, joita tutkin ja sitten se, mikä tässä avoimen yliopiston Kontekstissa vielä tietenkin poikkeus oli se, että siellä nämä opettajat oli he, tai minä tutkin opettajia, mutta siellähän on ihan tosi paljon muitakin ihmisiä kuin vain nämä opettajat siellä opinnoissa. Mm. Kun taas sitten tämä minun ohjaamaryhmä oli nimenomaan opettajille suunnattu. Mm. No, no sitten sinun on ollut se ikään kuin akateeminen vaskooli, että olet huuhtunut tuolla elämän kultahiekassa. Niin, niin, minkälaisia, onko sieltä noussut jotakin semmoisia kultanuggetteja, joita sinä iltaisin aina katsot ja hypistelet, että no olipas mahtavaa, että minä löysin tämän tai että tämä, tämä asia on jotenkin puhuttelee minua vieläkin, niin, niin onko sieltä noussut tämmöisiä ikään kuin, äh, sanotaan niitä vaikka kultanuggeteiksi sitten. Ihana, ihana metafora. No, no, ehkä yksi, mikä mua kiinnosti ja mikä, mua, mikä on ehkä sitten kannustanut mua hyödyntää näitä samoja menetelmiä vaikka omassa opetuksessa tuolla niin opettajan koulutuksessa ja sitten jatkamaan näitä luovan kirjoittamisen ohjaamisessa, niin ö, se, että mitä se kaunokirjallinen sanataiteellinen ilmaisu tuo, mitä uutta se ikään kuin tuo, koska kyllähän niin kuin, opettajat on tottuneita kirjoittajia, he on tehnyt opiskelutekstejä, opiskelupäiväkirjoja, esseitä, he kirjoittaa vilmaviestejä, että kyllähän se kirjoitusviestintä on heille Ihan tuttua ja luontevaa, mutta sitten se, että mitä se luova ilmaisu tuo, niin se toi tällaisia keinoja esimerkiksi jäsentää omia kokemuksia ja ajatuksia ja tunteita uusin keinoin eri näkökulmista esimerkiksi loitontamalla tai lähentämällä johonkin tiettyyn tapahtumaan, tarkastelemalla sitä eri henkilöiden kautta, etäännyttämällä vaikka fiktion keinoin, muuntamalla vaikka joku oma elämän kokemus vaikka saduksi, eläinsaduksi esimerkiksi. Ja sitten just niin kuin itse käytit tuossa hienosti tota metaforaa, niin, niin, just vaikka miten ne metaforat voi auttaa meitä sanottamaan ja ilmaisemaan niitä meidän elämän tärkeitä asioita, kokemuksia, merkityksellisiä niin tilanteita ja ajatuksia. Että, että, se, että löysin paljon sellaisia asioita, joita nimenomaan se kaunokirjallinen ilmaisu siihen toi, siihen heidän heidän niin kuin, ajattelun tueksi ja refle erityisesti niin refleksion, refleksion tueksi. Ja tota, tota, sitten minusta oli mielenkiintoista se, että kun, kun nimenomaan opettajia on tutkinut, niin se, että he niin kuin, pystyivät samastumaan heidän oppilaisiin ehkä pitkästä aikaa uudella tavalla, kun he olivatkin sen kirjoittamisen ohjaamisen kohteina. Kun kaikki opettajathan opettaa kirjoittamista jollain ta tavalla, niin sitten kun he olivatkin niitä, jo joille annettiin ohjeita, joita tuettiin, sai palautetta, niin he se, se samalla, niin samalla sai sitä uutta näkökulmaa siihen, että minkälaista on olla oppilas, jota ohjataan kirjoittamiseen. Mihin, just vaikka, että, että milloin onkin hyvä unohtaa tällaiset muotoseikat ja keskittyä niin sen luovuuden ja tarinankerronnan tukemiseen. Ja, ja tota, kyllä mua sitten... Kiehto tosi paljon myös nämä tällaiset niin kuin hyvinvointia tukevat ö, seikat, mitä ihan jo pelkkä vaikka flow-tilaan flow pääseminen tuottaa, ja sitten just semmoinen oman elämäntarina ja oman identiteettityön tekeminen sellaisessa turvallisessa yhteisössä, ja että sille on aika ja paikka sen kaiken hektisen arjen keskellä, niin, niin kyllä niin kuin, niin kuin huomasin mun aineistosta ja mun tuloksista, että se Ää, luova ilmaisu niin kuin toi sellaista ö, hyvinvointityön mahdollisuutta heidän elämään. En, en voi missään nimessä sanoa, että kaikkien elämä muuttui tai että en, voi, en tiedä, onko ollut pysyviä vaikutuksia, kun en ole tehnyt tällaista mitään pitkittäistutkimusta ja näin edelleen, mutta että ainakin ni, niin kuin niissä hetkissä ja sillä hetkellä, kun on kerännyt aineistoa, niin, niin ne hyvinvointivaikutukset on ollut hyvin kannustavia. Ja tässä vähän tuntuu, että ikään kuin on se, se tietty problematiikka tai se jännite siinä semmoisessa niin välineellisessä jossakin toiminnassa, jossa haetaan jotakin lopputulosta ja että ikään kuin verenpaine laskee, Nyt kun minä kirjoitan tällaisen 15 minuutin kirjallisuusharjoituksen, jossa käytän pelkkää vokaaleita tai jotakin vastaavaa, niin, mutta sitten niin, hiukan, hiukan, vähän, vähän semmoinen, minä olen hiukan semmoinen instrumentaalinen ihminen, minä tykkään ajatella, että nyt minä teen tätä ja nyt minä saan tämän niin minä maailmasta riivin suorastaan irti sen, mitä minä sitä haluan. Niin, mutta sitten kuitenkin ei, no kuitenkin se, minusta tuntuu, että minunkin täytyisi harjoittaa jonkinlaista luovaa kirjoittamista, käsitellä näitä teemoja, ehkä sen, ehkä sen ennen pitkään teenkin. No, no sitten meitä kuul, joku kuulija siellä tällä hetkellä miettii. Kynä on kädessä, tietokone on lähellä, ajatuksia on aivoissa. Ja miettii, että no heitä, minä haluaisin kokeilla nyt tätä luovaa kirjoittamista jollakin tavalla, tuoda arkeeni. Mutta en oikeastaan tiedä, että no mistä minä pääsen edes liikkeelle. Niin, niin mikä on se tien viita tai suunta tai seuraava askel, johon voisit näyttää, että no kokeile vaikka tuota. Hmm. No ainakin oman tutkimuksen pohjalta niin tällaiset erilaiset kirjoittajat kirjoittavat yhteisöt on niin kuin, että ihan vaikka kirjoituskursseja, kirjoitustyöpajoja on ihan valtavasti. Meillä on tosi paljon asiantuntijoita, kirjailijoita, sanataiteilijoita, sanataiteen ja niin edelleen, ketkä ohjaa erilaisia ryhmiä, niin jos tuntuu siltä, että ei niin itse omassa yksinäisyydessään jotenkin saa sitä startattua, niin joku tuommoinen voi Mahdollistaa just sen ajan ja paikan ja ehkä antaa sellaisen positiivisen sosiaalisen paineen sille, että okei, okay, no nyt sitten kai tässä nyt jotain kirjoitellaan, kun mä oon nyt täällä kurssilla tai työpajassa. Ja ne on monesti voi olla vaikka jotain yhden, yhden kahdenkin päivän juttuja, että ne ei niinku vaadi sellaista vaikka nyt sitoudun lukuvuodeksi tähän ja tästä pitää tulla mu harrastus. Et ne voi olla, olla hirmu hyviä. Mutta sitten ihan niinku omassa arjessa niin, niin ehkä voi lähteä sellaisista hyvin lyhyistä pienistä hetkistä liikkeelle, että tota, voi tehdä, kellottaa vaikka kahden minuutin pätkissä, kirjoittaa mitä ikinä mieleen tulee tai päättää jonkun teeman tai aloittaa vaikka jollain valitsemilla sanoilla ja lähtee siitä kirjoittaa vapaasti ja pyrkii unohtamaan kaikki kielioppisäännöt ja muut, niin se voi olla olla tota, hyvä sellainen lähtökohta, ja siinäkin kehittyy, että alussahan sitä sit hirveästi kontrolloi ja miettii, ja mitä mä nyt teen, mutta sitten kun sitä on muutaman kerran tehnyt ja ohjaa koko ajan mieltä siihen, nyt, nyt, ei, niinku, nyt ei suoriteta, vaan nyt vaan niinku, suoletaan jotain tänne, mitä mieleen tulee, niin, niin siinä voi kehittyä, ja sitten niitä virta tekstejä voi käyttää ikään kuin pohjana sitten jonkun ö, pienen ö, suunnitellumman tekstin, rakentamiselle, vaikka runoon tai sarjakuvan tai lyhyen tarinan tai päiväkirjamerkinnän tai kirjeen pohjaksi. Sitten on erilaiset aistiharjoitukset, että voi vaikka ää, ottaa ruututauon ja ottaa vihon käteen ja kynän käteen ja mennä johonkin, missä näkee vaikka ulos ja kirjoittaa vain havaintoja ylös tai jotenkin niin kuin keskittyä mietti eri aisteja ja mitä aistii, tai muistella jotain paikkaa, ja muistella, että mitä aisteja siellä on. Et tavallaan itse uskon, että kun saa viritettyä omaa päätä siihen luovaan ilmaisuun, tuollaisilla pienillä harjoituksilla, niin se ehkä sitten toimii pohjana sille, että meidän aivot on vähän niin kuin eri asennossa, sit lähtemään työstämään vaikka sitä jotain pidempää tekstiä. Ja tietenkin, jos on jotain tarina tarinaideoita, niin niitähän voi kypsytellä vaikka lähtee lenkille ja vaikka nauhurille nauhoittaa niitä ajatuksia ja piirustelee jotain kaavioita. Ja et jos on sellainen, että ei niinku pysty tuosta vaan aloittaa sitä kirjoittamista, että antaa itselleen sellaisia niinku ideointituokioita ja luova ajattelun tuokioita. Ja siitä lähtee sitten jossain vaiheessa, että no kokeilisinko mä nyt vaikka kirjoittaa tästä jonkun jutun ylös. Ja tuo kuulostaa sellaiselta että minä haluaisin elää, jossa on, on ikään kuin luovuuden hetkiä sen mm. talouspaperin vieressä mm. suorastaan samalla pöytätasolla. Mm. Ja, ja mukavan, mukavan konkreettisia asioita, joita että kuka tahansa voi melkein ottaa käyttöön. No, sellainen mm. tulee mieleen tässä ikään kuin. Se, jonkinlaisena liikuntametaforana, että jos ajattelee, että romaanin kirjoittaminen on vaikka jonkinlainen puolimaraton tai maraton, mm. niin eihän me oleteta, jos me ei olla käyty lenkillä, että me nyt huomenna lähdetään juoksemaan se maraton mm. ja ollaan pettyneitä, hirveän pit pettyneitä itsemme, koska me ei pystytäkään juoksemaan sitä maratonia. Mm. Niin kuulostaa osittain myös näitä siltä että tällaiset pienemmät harjoitukset, kokeilu, eläminen, kirjallinen luova kirjoittaminen voi olla mm. niitä pieniä lenkkejä hölkkäämistä, jotka sitten ennen pitkää saattaa johtaa johonkin jonkinlaiseen suoritukseen vaikka ei se suoritus olisikaan. Niin ja just ihan juurikin tuossa urheilu, toi urheilumetafora on erinomainen, koska samoin että jos mä nyt tästä päätän että että nyt mä treenaan kahdessa viikossa siihen maratoniin, pohja pohjakuntoni ollessa mitä on niin mähän niin kuin todennäköisesti riko itteni epäonnistun sit harmittaa niin samaa että jos joku on se että nyt mä kirjoitan sen romaani mulla on nyt hiihtoloma, mm, että mm, nyt mä sen teen mm. niin no, ehkä jollakin saattaa käydä silleen, että siitä intoutuu mutta suurimmalla osalla meistä sit siinä vaiheessa kyllä ehkä haaveet kaatuu että, että se sellainen niin kuin pienin askeleen eteneminen ja varsinkin riippuen hirveästi minkälaisissa elämäntilanteissa kukin on, mutta ainakin itsellä ne on niitä sellaisia pieniä hetkiä, joita ikään kuin varastaa sieltä täältä ja sitten jos kokee sen tärkeäksi, niin sitten voi vaikka kalenteroida kerran viikossa sen pari-kolme tuntia sille, että itse teen sillä lailla, että mulla on ne tietyt kalenteroidut päivät, jolloin mä voin tehdä enemmän kuin sen 10 tai 15 minsaa. Hmm. Noniin, sieltä laittakaa kalenterin itsellenne sopivasti luovaa aikaa, jossa ei ole hirveästi paineita. No sitten, Kalli on maalattu laulu, siihen voi tutustua. Kirjastosta löytyy, kirjakaupasta löytyy, menkää, ostakaa, lukekaa. Jos sinun haluaa muuten tutustua tai ja seurata, että no mitä, mitä vaikka se, seuraavaksi tulee, niin, niin mihin heidät ohjaiset. No Instagramissa Anne Martin kirjoittaja, siellä kirjoittelen ja postailen kirjoittamisesta ja lukemisesta ja myös sitten tutkimukseen liittyen siellä on asiaa ja sieltä löytyy linkki sitten mun tuohon Linktreehin, mistä löytyy esim. noita akateemisiakin julkaisuja, että jos jotakuta jäi mietityttämään, että mitä se luova ilmaisu siellä akateemisen konvention sisällä voi olla, niin, niin esimerkiksi mun artikkeleissa löytyy tällaisia tulososioista, että voi olla vaikka runo osana sitä tulososiota ja näin, että sieltä löytyy sitten tämmöisiä. Ja toki mun väitöskirjaan voi myös tutustua, mutta tota, se sitten riippuu, että kuka, kuka se, sellaista haluaa, mm. mutta se, se löytyy sieltä IGn kautta sinnekin linkki. No niin, menkää, menkää Instagramiin, lukekaa, testatkaa vaikka sitä akateemisen kirjoittamisen genreä, että olisiko siitä seuraavaksi kesälomaksi, ää, ä, u, tota, mikä uima-alta on vierellä <hums> luettava. Kiitos Anne. Ja tota, me jatkamme tästä kohti uusia luovia seikkailuita, ää, ja ei muuta kuin kaikkea hyvää. Kiitos paljon. Lisää kertojan ääntä osoitteessa kertojan.aani.fi. Voit muun muassa hakea vieraaksi, antaa palautetta ja lukea kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta. Minä olen Jukka Aalho ja tämä podcast on osa Aalho Mediaa.